the game has changed, it's grown a lot, but I still get that feeling inside. So here's from a guy who lived it all. I hope you get that feeling called pride. Come on, let's play. Come on, let's play. Yeah. Come on, let's play hockey. Come on, let's Ja mut semmoista se on. Ei urheilussa mikään tapahdu sormiin naksauttamalla ja paikalle tulemalla. Et töitä pitää tehdä paljon ja niinku just niinä huonoina hetkinä, niin mitä tuossa syksyllä oli, niin tehtiin vaan vähän kovempia hommia, että saatiin tää homma kääntymään ja saatiin tää niille raiteille, missä me nyt ollaan. Eli vähän paremmassa lyönnissä kuin alussa. Ja siitä tietysti iso kiitos myös kuuluu teille faneille, että te olette kuitenkin loistavia ja erittäin tärkeitä meille ja nautitaan joka kerta, kun päästään pelaamaan teidän edessä tuolla. Ja sen takia mä haluan toivottaa kaikille IFK-faneille ja kaikille muillekin kiekkofaneille ympäri Suomea niin oikein hyvää joulua. No niin, kaikille IFK-faneille haluan toivottaa. Ensinnäkin haluan kiittää kaikkia faneja koko vuodesta. Oli tosi hieno 2011 vuosi IFK-perheelle ja siihen on faneilla erittäin iso osa. Ja me ollaan kaikki tuolla pukuhuoneessa niin erittäin kiitollisia siitä uhrauksesta, mitä te teette meille. Ja pyritään tietenkin joka päivä näyttää teille sitä kunnollista perinteikästä IFK:ta. Ja sen pitemmittä puhetta, niin suuri kiitos teille. Erittäin hyvää ja rauhallista joulua. Olkaa ihmisiksi. Hyvää uutta vuotta. Nähdään hallilla ennen uutta vuotta. Samma på svenska. Tack och hej. Kiitoksia erittäin paljon kaikille faneille. On ollut ihan huikeita pelata. Täällä on ollut katsomossa väkeä niin hemmetisti, että ei voi antaa erittäin iso hatunnosto joka ikiselle ja pidetään tää sama yllä ja me koitetaan vielä petraa tuosta esityksiä tuolla jäällä, niin saa huikea meininki tonne ja tuntee jotain yhtä hienoa mitä viime keväänä saatiin kokea. Ja oikein hyvää joulua kaikille ja nähdään, kunhan mäkin pääsen takas tuolta Kanadan puolelta, niin takas tuolla peleissä. Kiitos kannattajat kovasta tuesta syksyllä. Sitä on aina silloin tällöin tarvittu ja kärsivällisyyttä on koeteltu varmaan siellä katsomossa niin meillä täällä jäällä ja kopissakin. Ja kovasti on työtä tehty ja joulu kun lähestyy, niin tunnelin päässä näkyy valoa ja päästään oikeasti eteenpäin tässä näin ja peli on parantunut, että siinä mielessä hyvä juttu ja toivotaan oikein hyvää joulua ja parempaa onnellista uutta vuotta 2012. Moi! Kaikki tietää, että IFK on ylivoimaisesti Suomen parhaat fanit ja paras fanikulttuuri. Me ollaan teistä kyllä todella ylpeitä. Mä haluan kiittää teitä tästä syksystä. Nyt on kuitenkin aika rauhoittua ja hiljentyä joulunviettoa. Mä toivon teille kaikille parasta mahdollista joulua.